Jatkuvasta oppimisesta puhutaan tällä hetkellä tosi paljon ihan vaan siitä yksinkertaisesta syystä, että siinä tapahtuu tällä hetkellä tosi paljon. Tämä on sellainen asia, tai uudistus, mikä on niin kuin hiljattain tapahtunut ja korkeakoulukentällä on panostettu nyt tosi paljon siihen, että miten lähestytään näitä eri jatkuvan oppimisen kohderyhmiä. Eli käytännössä kaikkia niitä henkilöitä, joilla ei ole olemassa olevaa tutkinto-opinto-oikeutta korkeakouluissa. Kyse voi olla työikäisestä väestöstä, jotka on töissä töiden ulkopuolella, ehkä haluaa vaihtaa alaa. Ja sitten ihan yhtä lailla, kun kyse on tästä elinikäisestä oppimisesta, niin tämä koskee niitä, jotka ei ole vielä siellä korkeakoulussa. Sen lisäksi, että sitä tarjontaa funtsitaan siellä yliopistoissa, niin yhtä lailla sitten yhteiskunnassa on tälle tosi paljon tällä hetkellä kysyntää. Eli että jos on halu kehittää itseään ja osaamistaan, niin ei tarvitse välttämättä hakea uudestaan sinne tutkintokoulutukseen, vaan on tämmöisiä niin kuin lyhyempiä kokonaisuuksia tai yksittäisiä kursseja, millä sitä osaamista voi kehittää. Lyhyesti sanottuna, sen takia tästä puhutaan, että tässä tapahtuu tosi paljon ja nyt sitä tarjontaa on enemmän olemassa kuin ikinä tätä ennen. Mun mielestä se, miten löytää itselleen kiinnostavaa oppimistarjontaa, niin sitä voi oikeastaan lähteä miettimään niin kuin kahdella eri tavalla. Ensinnäkin se, että mikä on se asia, mitä haluaa oppia. Ehkä on jo jotain semmoista mielessä, mitä mä oon niin kuin ajatellutkin, että vois kehittää itseään tai haluaisi hankkia jonkun uuden taidon. Ja silloin luonnollisesti niin kannattaa lähteä katsomaan, että mitä siitä asiasta on tarjolla. Mutta sitten toisaalta nyt on myös niin paljon sitä tarjontaa olemassa, että sieltä varmasti löytää inspiraatioa, jos käy vähän selaamassa, että mitä mahdollisuuksia ylipäätään on. Niin voi ehkä innostua jostain ihan uudesta asiasta, mikä saattaa olla ihan yhtä relevantti niille omille työelämätaidoille. Kannattaa niin kuin miettiä sitä, että mikä se oma tavoite sille kyseisen taidon oppimiselle on. Et jos on esimerkiksi vaihtamassa alaa ja miettii sitä, että olisi tarkoitus oppia joku asia tosi hyvin, mutta kuitenkin niin, että lähtee perusteista liikkeelle, niin silloin kannattaa käyttää vähän aikaa siihen sen opintotarjonnan niin kuin selaamiseen ja sen oman oppimispolun suunnitteluun. Ja sitten taas, että jos kyse on siitä, että just miettii, että miten sitä omaa nykyistä tehtävänkuvaa esimerkiksi voisi vähän laajentaa tai syventää, niin sitten voi katsoa niin kuin tosi täsmäkursseja sieltä tarjonnasta. Ja sitten taas, jos on ihan semmoinen olo, että nyt voisi ylipäätään oppia jotain kivaa, niin sitten mä kyllä suosittelen katsomaan, että mitä esimerkiksi nuo kotimaiset korkeakoulut tarjoaa mookeissaan. Ja sieltä löytyy paljon kaikkea tosi mielenkiintoista. Et oikeastaan mun niin kuin selkein vinkki tähän kohtaan on, että laita Googleen jatkuva oppiminen ja sitten jonkun suomalaisen korkeakoulun nimi. No miksi mun mielestä kannattaa ennemmin valita suomalainen yliopistokurssi, kun katsoo esimerkiksi YouTube-videoita, mistä periaatteessa voisi oppia ihan näitä samoja asioita? Siihen on oikeastaan muutamakin syy. Ihan ensimmäinen on se, että se YouTube-video voi kertoa jostain yhdestä yksittäisestä asiasta jonkun pienen pätkän, mutta mitä me oikeastaan tiedetään siitä, että kuka sen taustalla niin kuin on ja miten se on niin kuin valmisteltu. Sen sijaan, että jos ottaa suomalaisesta yliopistosta kurssin, niin se on niin kuin laadun tae. Siinä on aivan satavarmasti, se perustuu tutkittuun tietoon. Siinä on ihminen, joka sen kurssin on valmistellut, on sen alan asiantuntija. Ja se yliopisto on kuitenkin niin kuin ylin opetusta tarjoava organisaatio Suomessa. Eli se on niin kuin laadukas kokonaisuus, mikä on harkitusti ja osaavasti tehty. Ja sitten siinä on vielä se kielikysymys, eli että jos opiskelee jotain ihan uutta asiaa, osa meistä ehkä tekee sen mieluummin omalla äidinkielellään kuin englanniksi tai jollain muulla kielellä. Ja silloin sitten niin kotimaisista yliopistoista on vielä sekin ilo, että sieltä pystyy valikoimaan kursseja suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Suomalaisista yliopistoista, kun sä suoritat jonkun kurssin, niin sä saat siitä suoritusmerkinnän. Eli sä saat ihan niin opintosuoritusotteen, sulla kertyy siitä opintopisteet. Jos sä innostut vaikka opiskelemaan enemmänkin ja hakemaan vaikka sitä tutkinto-opinto-oikeutta sitten vielä jossain vaiheessa, niin nämä on sellaisia opintopisteitä, mitkä säilyy siellä rekisterissä ja sä pystyt hyödyntämään niitä myöhemmin. Ja sitten vielä esimerkiksi Fitechissä on päädytty käyttää tämmöisiä online badgeja, eli sä saat semmoisen digitaalisen suoritusmerkin, minkä sä pystyt liittämään suoraan vaikka LinkedIn-profiiliin tai CV:hen, ja sulla on keino todentaa se sun osaaminen luotettavasti esimerkiksi sille tulevalle työnantajalle. Fitech on suomalainen tekniikan alan verkostoyliopisto. Meidän jäseniä on kaikki ne suomalaiset yliopistot, joilla on diplomi-insinööritutkinnon myöntöoikeus. Niin ihan kaikki voi opiskella Fitechin kursseja. Eli Fitech on nimenomaan semmoinen taho, mikä tarjoaa kursseja suomalaisille työelämässä oleville aikuisille, mutta myös esimerkiksi lukiolaisille, jotka haluaa jo vähän perehtyä siihen, että millaista se yliopisto-opiskelu voisi olla. Mun mielestä Fitechin tarjonnasta parasta on just se, että siellä on
siellä on jokaiselle jotakin. Sieltä löytyy monen eri tasoisia kursseja, sieltä löytyy kursseja eri tarkoituksiin. Ihan semmoisille niin kuin kovan luokan ICT-ammattilaisille esimerkiksi, niin löytyy se kurssi, millä ne pystyy katsomaan esimerkiksi, että mitä vaikka koneoppiminen tarkoittaa just mun työssä. Että vaikka olisi se tietotekniikan alan diplomi-insinööritutkinto olemassa ja sit sen suorittamisesta alkaa olla 5 tai 10 vuotta aikaa, niin ICT-puolella, jos missä, ne taidot myös kaipaa jatkuvaa päivitystä ja täältä saa sen uusimman tiedon hankittua. No sitten taas jos suunnittelee vaikka alanvaihtoa ja pitää miettiä, että se yksi kurssi ei riitä, vaan tarvittaisiin ehkä jonkunlainen kokonaisuus ja pitää oppia jonkunnäköinen niin kuin setti erilaisia taitoja, niin tämä on myös semmoinen niin kuin palapeli, mistä voi ottaa ne itselle sopivat palaset ja niin kuin koota sen semmoisen oman kuvan, että pääsee siihen niihin omiin tavoitteisiin. Ja sitten taas niin kuin henkilöille, joilla tuntuu, että ehkä olisi vaan kiinnostusta lähteä ylipäätään vähän kehittää itseensä, vähän haastaa ja oppia joku uusi taito, niin silloin voisit katsoa niitä yksittäisiä kursseja. Ja nimenomaan niin, että sen tason mukaan ja sitten vielä mikä mahtavinta, myös kielen mukaan. No miten niitä kursseja niin kannattaa valita ja kannattaako ottaa monta vai kannattaako ottaa vähän? Se oikeastaan riippuu ihan niin kuin omista tavoitteista ja sit myös niin kuin elämäntilanteesta. Et kannattaa ehkä lähteä sille realismin kautta liikkeelle, että mihin se oma aika riittää. Mikä sun tilanne on just nyt? Mitä sä haluat oppia ja kuinka nopeasti sä haluat oppia sen? Et periaatteessa niin kun, mikään ei estä valitsemasta useampaa kurssia, mutta kun selaa sitä opintotarjontaa, varsinkin jos on tämmöistä niin korkeakoulujen opintotarjontaa, niin kannattaa muistaa se, että sen yhden opintopisteen takana on aina keskimäärin 27 tuntia työtä. Ja se aika pitäisi löytyä kalenterista. Ja ehkä niin kuin mun vinkki on se, että kannattaa vähän katsoa sitä omaa kalenteria ja miettiä, että missä se aika sille opiskelulle löytyy ja mihin ne omat rahkeet riittää. Et mikään ei tapa sitä innostusta niin nopeasti kuin se, että huomaa, että on haukannut vähän liian suuren palan. Et jos tuntuu siltä, että ei ehkä itse ihan vielä niin kuin osaa hahmottaa sitä kokonaisuutta tai haluaisi ehkä jutella siitä jonkun kanssa, niin sitten vaan rohkeasti yhteys näihin opintoja tarjoaviin tahoihin. No, miten oppiminen sitten sovitetaan työn oheen? Mun ihan eka vinkki on se, että juttele sun esihenkilön kanssa. Kato, olisiko se semmoinen kurssi, mitä sä voisit tehdä työajalla osittain, jos ei kokonaan. Ja jos se on mahdollista, niin tosi hieno juttu ja sitten vaan raivaat sille tilaa kalenterissa. Merkkaa ylös ne ajat, kun aiot opiskella ja mieti vähän sitä kokonaissuunnitelmaa, että jos sä aloitat nyt, niin mihin mennessä oot valmis. Ja sitten taas toinen asia, minkä mä itse olen huomannut, on se, että poissa mielestä ja poissa silmistä toimii tässäkin. Eli niin mä oon huomannut, että mulla toimii se, että mä laitan sen verkkokurssin osoitteen tonne selaimen muistiin ja mielellään vielä siihen toolbariin, mikä näkyy siinä selaimen yläreunassa, niin että mä koko ajan muistan, että hei joo, mä oon täällä kurssilla ja mun pitäisi suorittaa tää. Sitten mä oon tehnyt kalenterimerkinnät. Osa niistä kursseista, mitä mä itse suoritan, on semmosia, mitkä liittyy mun työhön. Niitä mä teen osittain työajalla. Osa on semmosia, mitä mä teen vaan omaksi huviksi. Ja niitä mä oon sitten niinku pistänyt sinne vapaa-ajan puolelle. Sitten mun kolmas vinkki on se, että kerro jollekin, että sä teet tätä. Ja sitten vielä niinku hyvässä lykyssä, jos sä saat jonkun kaverin, joka tekee myös sitä kurssia, niin sitten semmoisesta vertaistuesta voi olla apua siinä, kun alkaa sitä kurssia suorittaa. Et se vähän niinku kannustaa siihen, että kun toi toinen tekee, niin munkin tulee tehtyä. Mutta sitten siinä pystyy niinku käymään sitä kurssia ja sitä sisältöä läpi ja se parantaa sitä omaa oppimista. Mä itse pidän huolta oppimisesta oikeastaan parillakin eri tavalla. Mä oon huomannut, että on semmosia niin kuin, tavallaan, en mä tiedä voiko sanoa, että pienempiä asioita, mutta et jotain semmosia omia harrastuksia, minkä kautta sitten ehkä myös se semmoinen työelämän minän kehittäminen on niin kuin helpompaa. Mun tausta on se, että mä oon soittanut 15 vuotta klassista pianoa nuorempana. Sitten siinä on ollut semmoinen melkein yhtä pitkä tauko välissä. Ja nyt mä oon hankkinut pianon tuossa vuosi sitten. Ja sitten kun mä aloin uudestaan muistella, että miten näitä nuotteja luetaan ja miten tämä homma toimii, niin siitä tuli oikeastaan, siitä heräsi ylipäätään semmoinen into oppia uudestaan. Ja se taas johti siihen, että mä oon niinku ilmoittautunut erinäisille kursseille sit myös niinku kehittääkseni niitä taitoja, joita mä tarviin työelämän puolella. Ja sama juttu, että kun mä neulon ja opettelen jotain uusia malleja siellä niinku käsitöiden puolella, niin se avaa jotain semmoisia juttuja aivoissa, että kun mä sitten menenkin opettelemaan koodausta, niin se niin kuin auttaa siinä, että miten mä hahmotan sen asian ja opin sitten taas sitä koodia, mikä on ihan eri asia.